On se kyllä Ylen ihmeellistä tämä klassinen suomalainen huumori. Jos me esimerkiksi otamme Pekka Puupää-elokuvan, niin siinähän on tämmöinen suorastaan stereotyyppinen hauska vitsi Justiinasta. Justiina aina odottaa tätä Pekka Puupäätä kaulimen kanssa. Siinä kieltämättä kyllä on runsas potentiaali erinäköiselle suurelle huvittuneisuudelle, kun väkivahva nainen lyö toistuvasti päähän Pekka Puupäätä kaulimella. Sen jälkeen sitten huvittelemme, kun mahdollisesti aivovamman saanut Pekka Puupää on niin hömeilö. Samoin on tietysti aina rakentavaa muistaa, että mikään ei ole yhtä hauskaa kuin se, että joku hengenvaarallisella astalolla toistuvasti moikii ihmistä sellaisella tavalla, joka on omiaan aikaansaamaan pysyviä vaurioita, jotka mahdollisesti rajoittavat Pekka Polon kognitiivisia kykyjä koko hänen loppuelämänsä ajan. Ha ha ha.